kertoa sitten. Ei ole lähtenyt mukaan. No niin, tervetuloa talousdemokratian keskustelutilaisuuteen kansalaisille ja keskuspankkitiliin. Eli ideana on se, että mä alustan tässä puolisen tuntia. Sen jälkeen ollaan saatu Samu Hurri tänne kommentoimaan Suomen Pankista. Ja sen jälkeen varattu vielä aikaa keskustelulle. Noin 30 minuuttia sinne loppuun, jos pysytään aikataulussa. Eli minä olen siis Patrizio Laina, Suomen talousdemokratia ry:n puheenjohtaja. Ja mitä nyt kertoisin itsestäni sen verran, että tällä hetkellä on väitöskirjaa siis tekemässä Helsingin yliopistossa. Ja aikaisemmin on siis ollut myös Suomen Pankissakin töissä, että sitäkin kautta jonkun verran päässyt tutustumaan tähän aiheeseen. Mutta mennään suoraan asiaan, eli alussa käyn vähän nopeasti läpi mitä rahaa on ja niin edelleen. Eli mä oletan, että suurimmalle osalle teistä se on jo melko tuttua. Eli tarkoituksena on siis lähinnä vaan nopeasti kerrota niitä asioita ja sen jälkeen mennä itse tähän ehdotukseen, eli kansalaisille keskuspankkitiliin. No joo, eli mitä rahaa on, niin näähän yleisimmät vastaukset aina, että se on vaihdonvälinen arvon mitta-arvon säilyttäjä. Ne löytyy aina kaikista kansantaloustieteen opinkirjoista ja niin edelleen. Ja sitten vähemmän yleiset vastaukset, se on myös vaihdon kohde, eli sitä vaihdetaan, sillä keinotellaan, ja sitten se on myös tietenkin vallan työkalu, eli jos on rahaa, niin yleensä jonkinnäköistä vaikutusvaltaakin saa. Mutta siis kaikkihan nämä kysymykset vastaa siihen, mitä rahaa tekee, eikä sitä, että mitä se raha itsessään on. Eli se on oikeastaan rahan funktioita. No jos nyt lähdetään lähestymään tätä aihetta, mitä raha on, ihan näin fyysisen todellisuuden kautta ja historian kautta, eli joskus ennen muinoin Suomessa on käytetty oravan nahkoja rahaana, niin kuin varmaan hyvin monet tietää, ja itse asiassa suomen kielen sana rahaa, sehän juontuu itse asiassa oravasta, että siinä mielessä niin rahaa edelleenkin viittaa tähän oravaan. No sen jälkeen tietenkin on tullut noi markat, tuo on hopeamarkka siis vuodelta 1867, tai kaksimarkkainen. Ja eli se oli tällaisia metalleja, joihin oli lyöty joku numero. Sen jälkeen tuli setelit. Sibelius satasessa oli esimerkiksi, se on varmaan suurimman osalle tuttu. Ehkä ihan nuorimmille ei välttämättä enää muistakaan noita seteliaikaa tai markkaa seteleitä. Ja sen jälkeen tietenkin nykyään monestihan se maksuväline on tämän näköinen läpyskä. Eli jonkinnäköinen kortti, ei välttämättä tietenkään Nordeassa, eikä välttämättä Visa Electron, mutta jonkinnäköinen muovinen läpyskä, mitä sitten vingutetaan kaupan kassalla ja sillä sitten hoidetaan se maksusuoritus. Niin mennään sitten tarkemmin katsomaan, että mitä siinä oikeastaan tapahtuukaan, kun sitä vingutetaan. Eli tietenkin sitä pankkitililtä häviää sitä rahaa ja se raha siirtyy jonkun toisen pankkitilille. Eli tämähän on yleinen harhakäsitys tästä rahasta, että se on jotain tällaista talteen mätettyjä seteleitä, jossa on sitten nimi päällä ja okei, tässä on vaikka mun pankkitili ja noi setelit löytyy sieltä ja sitten kun maksu suoritetaan, ne siirretään jonkun toisen lokeroon. Mutta näinhän se ei tietenkään toimi, vaan todellisuudessa se on ihan vain kovaa levyllä numeroita, merkintöjä ja ennen tietenkin oli paperilla vaan, että ei se siinä mielessä sitä järjestelmää muuttunut juurikaan. Ollaan vaan siirretty tällaiseen sähköiseen aikaan. No, nopeasti kerrotaan, eli miten sitä rahaa luodaan, eli nämä pankkitalletukset syntyy ihan sillä, että tämmöinen talletuspankki, esimerkiksi Nordea tai OP Pohjola tai S-pankki tai mitä näitä nyt onkaan, niin myöntää asiakkaille laina. Sitä kautta taseeseen kirjoitetaan molemmille puolelle varallisuutta ja velkaa, niin toiselle puolelle se pankkitalletus ja toiselle puolelle sitten se teidän lainatodistus. No joo. Mutta Suomen Pankki, eli Suomen Keskuspankki tietenkin laskee liikkeelle kaikki käteisen Suomessa. No nykyään kun on euro, niin ne voi tietenkin kiertää eri maista, euroalueen maista, mutta näin pääpiirteissä niin Suomen Pankin tehtyä on laskettaa käteisen liikkeelle Suomessa. Ja Suomen rahapaja, niin sanotut takoo nämä kolikot. Ja no setelit painetaan nykyään ulkomaille, niin Suomen Pankki tilaa ne ja sitten jakaa liikenteeseen tai oikeastaan lainaa liikenteeseen. Ja yli 9% rahasta on pankkitalletuksia, alle 10% käteistä. Tämä siis mitattuna M3-raha-aggregaatilla, eli tämä laina, mitä nyt julkaistaan. Ja myös setelit siis lasketaan liikkeelle lainanannon kautta, tai tietenkin varallisuuden ostaminen on yksi vaihtoehto, mutta EKP on paljon käyttänyt tätä lainaamista tai repo-operaatiota.
Ja sitten ainoastaan kun liikot on niin sanotusti pelaatonta rahaa siinä mielessä, että keskuspankki ostaa ne nimellisarvostaan ja sitä kautta sitten luotottaa tätä Suomen valtion tiliä tai rahapajaa, jonka omistaa siis Suomen valtio. Eli pointtina siis se, että rahaa on suurimmaksi osaksi velkaa. Käytännössä kaikki rahaa on velkaa. No, jos on velkaa, niin mistä se on sitten velkaa, voidaan kysyä. Ennen oltiin velkaa kullasta, tai kulta oli se velan kohde. Laskettiin tällaisia seteleitä liikkeelle. Tässä on esimerkiksi 1000 markkaa. Ja se on luvattu maksaa kullassa. Tuossa lukee kullassa ruotsiksi guld. Eli ennen luotiin tällaisia tositteita kullasta, mitä ei oikeasti ollut olemassa tai ei ollut riittävästi olemassa. Ja nykyään mikä ei ole oikeastaan muuttunut, edelleen luodaan, mutta se ei ole enää kohteena kulta, vaan ne on setelit, eli viralliset maksuvälineet. Ja pankkitalletus on tavallaan lupaus vaan siitä, että toimitaan seteleitä teille tarvittaessa. Saatte automaattisesti nostettua seteleitä, jos sitä tarvitte, tai pankin konttorista. No joo, eli millaista rahaa on olemassa, päästään siihen. Eli nämä kaksi ensimmäistä onkin jo käsitelty, pankkitalletuksia ja käteistä on olemassa. Se nyt on aika kaikille varmaan selvää niin kuin omankin elämän kannalta tai huomannut sieltä, että tietenkin pankkitalletuksia voi olla käteistä. Mutta sitten on myös olemassa tällaista keskuspankkireservejä tai keskuspankkirahaa, mitä nyt ei itse asiassa virallisesti lueta edes rahaa määreisiin, jos näitä tilastollisilla yksiköillä mitataan. Eli se ei ole siinä mielessä oikeasti rahaa. Mutta mitä nämä keskuspankkireservit on, niin jos nyt lyhyesti sanoo, niin se on oikeastaan käteisen sähköinen muoto vaan. Eli ei tarvitse olla käteistä fyysisesti taskussa, seteleitä ja kolikoita, vaan voi olla keskuspankkireservejä, eli tällaista käteisen sähköistä muotoa. Nämä siis syntyy lainananon kautta kanssa, eli keskuspankki lainaa jotain varallisuuserää vastaan yleensä, niin tai vakuutena on joku varallisuuserä ja sitten sitä kautta syntyy nämä keskuspankkireservit. Tai sitten ostaa varallisuutta. Nämä QE-jutut, niin nehän on aika hyvä esimerkki tästä varallisuuden ostamisesta. Siinä yleensä ostettu jotain varallisuutta ja nimenomaan joltain rahoituslaitoksilla. Eli tätä kautta rahoituslaitokset voisi näitä olla hallussa. Ja mihin tätä nyt sitten käytetään? Tavallisilla ihmisillä ei ole siis mahdollisuutta päästä tähän käsiksi, tai yrityksillä tai millään muullakaan organisaatiolla, ainoastaan jollakin valtion organisaatiolla voi olla, ja sitten rahoituslaitoksilla. Niillä on mahdollisuus päästä käsiksi näihin keskuspankkireserveihin. Ja mihin näitä nyt sitten käytetään, niin yleensä näitä käytetään siihen, että talletuspankit maksaa toisilleen näillä. Eli sen sijaan, että käytettäisiin käteistä, että pitäisi kuskata aina jossain turva-autossa käteistä yhden pankin holvista toisen holviin, niin pankit käyttää mieluummin näitä keskuspankkireservejä, koska ne on sähköisiä ja ei tarvitse kuskata mitään, että menee ihan pyyhoja pitkin. Ja tietenkin kun on salausjutut kunnossa, niin sinä ei yleensä pääse murtautumaan. Ei näkään ainakaan julkisuuteen tullut yhtään. Tavastettu näihin, jos päästä murtautumaan, mutta en tiedä sitten Suomen Pankissakin parempaa tietoa, että onko niihin oikeasti päässyt. Mutta luulisin, että ei. Ja niin kuin sanoin, niin näitä ei yleensä lasketa rahan kokonaismäärää, jos pitää mitataan tällaisella tilastollisella suureilla. No joo, eli sitten mennään tähän lailliseen maksuvälineeseen, mitä laki sanoo siitä, mikä on oikeasti rahaa. Eli äsken puhuin niin kuin tilastollisista määreistä, mitkä mitataan, lasketaan rahaa määrään, niin nyt puhutaan sitten, mitä laki sanoo. Eli lain edessäni niin ainoastaan käteinen on virallisesti rahaa. Nämä keskuspankkireservit siellä ei mun mielestä ihan suoraan sano, että keskuspankkireservit olisi virallisesti rahaa, mutta koska ne on tavallaan käteisen sähköinen muoto, niin sitä kautta ne on oikeastaan sitten virallisestikin lain edessä rahaa. Pankkitalletukset taas ei ole virallisesti rahaa, eli pankkitalletus on ainoastaan lupaus siitä virallisesta rahasta. Eli se, että ne toimittaa, pankit toimittaa sitä käteistä pyydettäessä. Eli siinä mielessä lain edessä pankkitalletus ei ole mitään virallista rahaa. Ja niin kuin sanoin, niin pankit käyttää näitä keskuspankkireservejä maksaakseen toisilleen, kun taas sitten tavallisten kansalaisen pitää tyytyä ihan tähän tavalliseen käteiseen, fyysiseen käteiseen. No vielä tällainen rahahierarkia, mikä ehkä vähän niin kuin selventää tätä asiaa, eli mitä niin kuin rahoja on olemassa ja mikä niiden tavallaan keskinäinen nokkimisjärjestys on.
Eli kaikista niin kuin arvokkainta rahaa tai tuolla pyramidin huipulla on tietenkin käteinen, eli se virallinen maksuväline, mikä on niin kuin, laissa säädetty. Mutta käytännössä pankkitalletuksessa on niin kuin, oikeastaan tänä päivänä paremminkin rahaa käteinen, eli teistäkin varmaan suuri osa maksaa suurimman osan maksuistaan ihan pankkitalletuksilla, jossa kyllä voidaan siirrellä sitten keskuspankkireserviä, mutta ei välttämättä, jos on pankin sisäinen maksu esimerkiksi. Eli käytännössä käteinen ja pankkitalletukset on sitä rahaa. Ja nämä nimenomaan tilastollisillakin suureilla, kun mitataan rahan määrää, niin lasketaan käteinen ja pankkitalletukset sitten. Mutta sitten periaatteessa niin kaikkea muutakin rahaa voi olla olemassa. Eli hyvin laajasti ajateltuna niin esimerkiksi jotkut lounassetelit, liikuntasetelit, kulttuurisetelit, bonuspisteet ja niin edelleen. Eli kaikki tällaiset niin on tavallaan rahaa. Kyllähän niilläkin voi niin kuin, maksaa. Jos meet lounaalle ja sulla on lounasseteli, niin sä saat sen lounaan sille. Ihan samalla tavalla se toimii vaihdovälineen siinä tapauksessa. Mutta se ei tietenkään ole niin kuin kovin korkealla tässä rahahierarkiassa. Että et sä sillä saa mitään muuta kuin se lounaan ostettua ja se on joku tietyn arvoinen. Että sä et voi saada takaisin vaikka 0,5 puolikasta lounasseteliä. Sitten sitä ei suinkaan leikata puoliksi, jos se lounas maksaa joku superhelpan lounas. Pitää olla kyllä. Mutta joka tapauksessa niin... Tämä toivottavasti vähän selventää tätä kuvia. Voiko kysyä vielä tuosta, kun sä sanoit tuosta laillista rahaa, niin mihin lakiin sä tarkkaan viittaat? No mä tuun lopussa siihen, että sitä säädetään useammallakin askeella sitä, että mikä se on. Mutta mutta se löytyy Suomen laista ja sitten Euroopan unionin laista myös. No, jos mennään sitten tähän, että kellä kaikilla on se käytännössä se tili siellä Suomen Pankissa, eli toisin sanoen mahdollisuus päästä käsiksi näihin keskuspankkireserveihin. Onko se muuten edessä tässä vai näkyy tässä? Näyttäkö suurin piirtein? Vaihdapäin pomppi. Joo, mä yritän pomppia tässä. Tällä puolella parempi, niin pystytään tästä vasemmalta lukemaan. Okei, eli siis jos on tili Suomen Pankissa, niin on päässyt näihin keskuspankkireserveihin, niin se on niin tämä yksinkertainen pointti tässä. Ja Suomen Pankissa voi olla siis kahdenlaisia tilejä, siellä voi olla joko tällaisia maksuliiketilejä, eli millä niin kuin maksetaan verrattavissa ehkä tavallisiin niin kuin käyttötileihin tavallisen kansalaisen osalta. Ja sitten on tällaisia vähimmäisvarantotilejä, millä sitten pitää säilyttää, lähinnä pankkien siis pitää säilyttää tällaisia vähimmäisvarantoja, niin he käyttää tällaisia Target 2-hankitilejä. Ja Euroopan keskuspankki julkaisee siis nämä kaikki maksuliiketilit, tai keillä kaikilla maksuliiketili siellä pankissa, mutta ei julkista näitä vähimmäisvarantotilejä, eli siitä ei ole tietoa, että keillä kaikilla sellainen. Mutta lain mukaan pitää kaikilla pankeilla tai rahalaitoksilla olla sellainen tili siellä Suomen Pankissa. Eli periaatteessa, että jos on pankki jo Suomessa, niin sillä on vähimmäisvarantotili oltava. Suomen Pankissa on siis 24 maksuliiketiliä. Tämä on siis päätellyt, näitä ei julkisteta erikseen, vaan ne pystyy päättelemään näistä BIG-koodeista, että siellä on maatunnus. Mä en tiedä, voiko mun mielestä käsittääkseni eri maatunnuksilla ei voi olla Suomen Pankissa sitä tiliä. Eli pitää olla Suomen maatunnus siinä tapauksessa. Tai näin ainakin on näiden monien pankkien kohdalla. Eli itse asiassa Suomen Pankista sama vastauksenkin mukaan, niitä on 24, eli näin se on pakko olla. Eli suuri osa on siis pankkeja, mutta siellä on myös erilaisia muita organisaatioita, esimerkiksi valtiokonttori, eli valtio hallinnoi omia rahojaan sitä kautta. Ja sitten on kuntarahoitus, tai joka tämmöinen kuntien yhteinen rahoituslaitos, mutta se ei kuitenkaan pankki ole. Sitten tämä Hexclear, eli pörssi, hypoteekkiyhdistys ja sitten Suomen Pankilla tietenkin oma tili siellä myös, mistä pystyy hoitamaan oman maksut. No joo. Tässä nyt vielä tarkemmin näitä. Mä oon koonnut tähän nämä kaikki näillä tunnuksilla. Eli täällä näkyy nämä 5. ja 6. kirjaisuus FI, niin se tarkoittaa Suomen maatunnusta. Että siitä tietää sitten nämä muut tunnukset. No, niihin löytyy avaimen, että nyt rupeaa käymään sitä läpi. Eli tässä on siis koostanut nämä kaikki osapuolet, jotka on siellä, tai joilla on maksuliiketili Suomen Pankissa. En nyt käy yksitellen niitä läpi, ellei teillä nyt jotkut haluaa just totu sitä silmään. Mitä Suomen Pankissa tekee omalla tilillään? No, ehkä se on muu osa sen paremmin vastaan, mutta siis, varmaan luulisin, että ostaa esimerkiksi, tekee näitä QE-operaatioita, niin se käyttää omalta tililtä sitten, tai tietysti niin se luotettaa nyt samalla siinä omaa tekee siinä QE-operaatiossa. Tässä on kaksi pointtia, toinen on tavallaan pankit
välittää, niin varmaan kohtuullisuus välittää tavallaan maksuja toisilleen tai sitten ulkomaille tavallaan targetin kautta. Ja sitten toinen pointti on, että ne pankit, jotka on meidän vastapuoli, eli ovat rahapoliittisessa operaatiossa mukana, niin tietysti niille se laina tai mikä heille tuleekaan, niin hyvitetään sille tilille. Okei, no niin. Sehän tuli hyvä vastaus. No jo, tässä sitten vielä Finanssialan keskusliiton julkaisema lista suomalaisista rahalaitoksista. Eli näillä kaikilla pitäisi olla vähimmäisvarantotili Suomen Pankissa. Ainut ero on tässä tuohon edellisen listauksen on se, että Citibank löytyy tästä listauksesta, mutta ei sitä edellisestä. Ilmeisesti Citibankilla ei ole mitään toimintaa Suomessa, että sillä ei ole maksuliiketiliä, mutta mikä sittenkin sit vähimmäisvarantotilista kuitenkin pitää olla, koska se on rahalaitos. No, en ole kyllä nähnyt, että Citibank Suomessa toimisikaan, että siinä mielessä tämä voi olla ihan looginenkin selitys. Mutta nämä on siis kaikki pankit, mitä löytyy Suomesta tai pankkikortilupaa. No mitä tässä on sitten ongelmana? Okei, tämä on tämä tilanne, niin mennään sitten, että mitä tässä on ongelmana ja mitä olisi sitten tehty. Eli ongelma on tietenkin tällainen periaatteellinen ongelma, että miksi, jos käteinen on ainut virallinen maksuväline, niin, jota kansalaiset voi hankkia, niin miksi heillä on oikeutta tänä päivänä sähköisessä maailmassa päästä käsiksi sähköiseen viralliseen maksuvälineeseen. Aika huvittavaa ainakin mun mielestä se, että pitää niin kuin käyttää edelleen sellaista fyysistä käteistä tänä päivänä, kun kaikki hoidetaan käytännössä sähköisesti. Esimerkiksi se pankkikortilla tai tuolla debit-kortilla tai luottikortilla maksaminen, sehän on sähköinen rahansiirto. Ja tietenkin myös verkkopankissa, jos asioitte, niin sekin on sähköistä asiointia ja niin edelleen. Eli siinä ei käytetä fyysistä käteistä maksamiseen, vaan nimenomaan näitä keskuspankkireservejä sitten siirrellään. No joo, eli setelit ja kolikot on siis tosiaan aika epäkäytännön tapa maksaa, niin kuin varmaan olette omassa elämässä huomannut, että on huomattavasti helpompaa käyttää sitä korttia, ja varsinkin kun jos tilaa netistä jotain, niin tietenkin sitä maksaa mielellään sitten sieltä verkkopankista suoraan sen. Ja laskujen maksaminen etenkin niin on verkkopankissa huomattavasti kätevämpää, kun mennään jonnekin pankin konttoriin ja näyttää käteistä tilille ja maksaa siitä. No joo, eli niin noin, tässä minulla oli sellainen kysymys, että onko Suomen Pankin virkamiehillä sitten kuitenkin oikeus pitää hallussa näissä? Palaisin esityksessä. Niin. Okei, no hyvä. Joo, sä voi palata, koska mä oon ymmärtänyt, että siellä toimii tällainen huoltokonttori, mistä voi ainakin saada lainaa. Ja mä en tiedä, voiko sitä kuitenkin käyttää tilinä myös, eli onko käyttöli myös siinä yhteydessä vai sitten siirretäänkö se vaan virkamiehen pankkitilille jonnekin tavalliseen pankkiin, talletuspankkiin. Eli vaikkapa Nordean tai Minellien. Okei, no joo, mutta siihen tulee vastaus myöhemmin, eli ei mene nyt siihen. Eli ongelma on siis lähinnä se, että pankkitalo on ainoa sähköinen maksuväline, mitä pystyy niin kuin kansalaiset hankkimaan, mutta se ei ole virallista rahaa. Se on se ongelma siinä. Eli vaikka siinä tilisiirron aikana pitääkin se maksu selvittää näillä sähköisillä keskuspankkireserveillä, ja siinä ainoastaan siinä tapauksessa, että se on pankkien välinen maksu, niin sitten siinä tapauksessa, niin, tai silloin vasta sen pankin niin kuin, tavallaan velvoite on hankkia ne keskuspankkireserveet. No mitä käytännön ongelmia tässä nyt on? Toivottavasti tämä näkyy sinne taaimmaksi, mutta yritän tästä lukea näitä kuitenkin tai puhua nämä läpi. Eli pankkitilillä nämä rahat on kätevästi siirreltävissä tietenkin tililtä toiselle, mutta samalla joutuu rahoittamaan sitten pankin toimintaa. Tietenkin joku haluaa rahoittaa pankin toimintaa, että se ei niin kuin, että huono juttu, mutta siinä tavallaan pakotetaan rahoittamaan pankin toimintaa, se on se ongelma. Ja nimenomaan sen takia, että koska ei ole näitä 100% reservejä, se on tietenkin tämä meidän itse asiassa koko yhdistyksen niin kuin, voisiko sanoa pääpointti, mitä me ajetaan, mutta ei mene nyt niihin 100% reserveihin. Eli tämä, mitä nyt käsitellään, niin on, voisiko sanoa, tavallaan tällainen välimallin ratkaisu. Ei niin radikaali kuin 100% reservin vaatimuksen nostaminen, mutta ehkä helpommin hyväksyttävissä vastustajien osalta. No joo, eli pankki myöntää tietenkin lainoja kannattavimpaan bisnekseen, eli mikä on kannattavaa, niin se myöntää siihen rahoitusta, koska sieltähän se saa ne, tai se huolehtii siihen, että se saa ne rahat takaisin korkein kerran, eikä siihen, mikä on vaikkapa eettisesti tai yhteiskunnallisesti hyödyllistä, tai eettisesti järkevää. No esimerkiksi on ottanut tähän, että ympäristöaktivisti saattaa rahoittaa öljynporausta, jos se pankki antaa lainoja öljynporausteollisuudelle. Tai sitten vaikkapa pasifisti saattaa rahoittaa aseteollisuutta, jos pankki antaa lainaa aseteollisuudelle. Niin
nämä on niin kuin tällaisia periaatteellisia ongelmia tässä, tai myös käytännön ongelmia, että joutuu tavallaan tällaista tekemään nykymaailmassa vastoin omaa tahtoa. Ja pankin asiakkaan ainut varma tapa on tavallaan olla osallistumatta tällaiseen toimintaan, on käyttää käteistä. Mutta niin kuin tähän mennessä varmaan kaikille selvää, että käteinen on tänä päivänä erittäin epäkäytännöllistä. Et montakymmentä vuotta sitten käteinen on jossain määrin toiminut, mutta silloinkin laskut on maksettu jo aikoja sitten ollut jo tällaisia laskumaksuautomaatteja ja niin edelleen. Niin käteisen käyttäminen, että lähdetään postissa käteistä, että maksaa laskun, niin se on hyvin epäkäytännöllistä, niin kuin varmaan moni ymmärtää. Ja nykypäivänä siis työnantajat maksaa palkat pankkitileille, eikä suinkaan käteisenä. Mä en tiedä, onko tämä kriminalisoitu, että se saisi maksaa käteisenä lähinnä veronkierron takia. Mikä tietenkään ei ole myöskään hyvä juttu, että veroa kierretään, mutta siinä myös niin kuin tavallaan estetään tällainen, voisiko sanoa perustuslaillinen oikeus käyttää virallista maksuvälinettä, saada palkkansa sille. Ja laskut maksetaan myös verkkopankissa aika usein, että laskujen maksaminen on myös hankalaa ilmasta. Ja mitä muita ongelmia tässä on, niin tietenkin tällainen pankkien pelastaminen ja talletussuojan, tai lähinnä tämä pankin kaatumisen yhteydessähän tämä talletussuoja tulee kalliiksi. Niin, niin kuin 90-luvulla maasta hyvin tiedetään, niin pankkien pelastaminen on aika kallista. Tässä, voisiko sanoa, lamassa, niin ei ole tarvinnut onneksi pankkia pelastaa Suomessa, mutta siinä mielessä se ei ole tullut kalliiksi. Islantilaisia pankkeja. Mitä? Tarkoitin se islantilaisissa pankkeissa on pelastettu aika paljon. Siis mä tarkoitin Suomessa. Suomen valtio on kasvattu, niin ei niin, että ei Suomessa. Suomen taustalla tarkoittaa. No, tuohon en osaa kyllä vastata, että... Ei mennä niin. Aika islantilaiset ei niitä maksaa. Okei, no ei mun käsittääkseni kyllä niin Suomi ole sitä korkeinta. Jos, niin, niin siis kyllähän me otettiin, oliko se Glitnerin suomalainen osa, Suomen Pankki joutui sen ottamaan haltuun, ettei tilanne tulisi lisää epävarmuutta, mutta sitähän ei tullut sen kuin kustannuksia meille. Mut sinänsä se on kokonaan eri keissi, mitä islantilaiset teki, vaikka tämä oma asia, sehän käytännössä kaato. Jos lähdetään sitten, mikä oli Islannin pankkijärjestelmä ennen kriisiä, ne lähti vallottamaan koko maailmaa 314,000 ihmisen voimin. Se kaatui se niiden systeemi. Valtio ei pystynyt eikä halunnut ottaa niitä vastataksen. Se jätti kaikki ulkomaiset velat ulkolaisille ja tavallaan yritti sitten pelastaa sen kotimaisen systeemin. Mutta ei sekään niin kuin missään tapauksessa kustannuksettomasti islantaisen veromaksajan kattamaan. Mutta joo, kiitoksia. Uutta tietoa mulla. No joo, eli ja vielä lopussa tällaisena huomautuksena, että siis pankki ei tarvitse näitä talletuksia, että se myöntää lainoja, toisin kuin tällaisessa kansantaloustieteen perusoppikirjassa opetetaan tänäkin päivänä kehittyneemmissä teoriassa, näin ei tietenkään ole edes uusklassisissakaan teoriassa. Mutta perusoppikirjassa edelleen opetetaan niin, ja monesti julkisuudessakin kuulee tämän väitteen, että pankit tarvitsevat talletukset pystyy myöntämään lainoja. Mutta näinhän se ei ole, vaan nimenomaan se talletus syntyy sen lainanannon yhteydessä. Aina että se voi hankkia sitten ne keskuspankkireservit joko muilta pankeilta tai sitten keskuspankista. Ja nykyään tämä vähimmäisvarantovaatimus on 1%. Eli ei se nyt kovin paljon niitä joudu hankkimaan, että joutuisikin. Mutta siitä huolimatta pankin kannattaa siis houkutella näitä talletuksia, koska se on tavallaan saa halvemmalla. Tai sen ei tarvitse sitten hommata näitä reserviä jostain muualta. Eli siinä mielessä pankki kuitenkin haluaa houkutella näitä talletuksia. Että ei kuitenkaan niinku ihan täysin merkityksetöntä, että miten niitä talletuksia siirrellään sitten. Että jos talletukset siirtää pois pankista tai yksittäisestä pankista, koko pankkijärjestelmästä hän ei siirry silti pois. Että siinä mielessä niin se ei kokonaisuuden tasolla ei kauheasti muuta mitään. Mutta yksittäisen pankin osalta niin se vaikuttaa. Onko sulla täsmentävä kysymys? Kysymys on tästä ylipäänsä. Voisit kysyä myös lopussakin, jos on... No, mieluummin lopussa otetaan kysymys, niin jää sinne sitten keskustelemaan. No joo, eli mennään sitten näihin ehdotuksiin. Eli James Tobin, taloustieteen Nobelin voittaja vuonna 1981. Sain Nobelin palkinnoksi, voisi vain kutsua. Niin, tämä on siis tunnettu muun muassa Tobinin verosta tämä kaveri. Ja hän on ehdottanut tällaista talletettua valuuttaa ratkaisuksi. Eli deposited currency. Ideana siis se, että yksilölle mahdollistetaan tilin avaaminen keskuspankkiin tai vaihtoehtoisesti ihan tavalliset pankin, niin velvoitetaan tarjoamaan tällaisia tilejä, jossa on 100% reservit tai
Eli siellä on keskuspankkireservejä koko rahan edestä tai koko talletuksen edestä koko ajan. Eli tämä oli Tobinin ehdotus. No, tätä on myös kritisoitu ja tämä on nyt aika lyhyt ehdotus, että tätä ainoastaan kahdessa tutkimuspaperissa tietääkseni ainakin esittelee ja aika suuripiirteisesti. Eli ainoastaan sitä, että hän käsittelee ainoastaan sitä, että miten tämä toimisi, tämä rahajärjestelmä tämän uudistuksen jälkeen, mutta ei esimerkiksi miten siihen siirrytään ja miten tätä uutta rahaa luodaan sitten jatkossa ja niin edelleen. Eli kritiikkinähän tässä on monesti se, että se imee nopeasti tämän likviditeetin pois markkinoilta tai pankkijärjestelmästä. Eli siellä ei ole sitten enää tarpeeksi näitä se keskuspankkireservejä, millä ne pankit voi operoida keskenään ja sitten pitäisi tehdä jotain. Tietenkin se nyt ei välttämättä mikään ongelma, mitä nyt on nähnyt näissä QE-jutuissa. Se ei välttämättä ole kovin hankalaa loppujen lopuksi tuottaa sitä likviditeettiä sinne. No joo, eli sitten kansalaisille keskuspankkitili, näin ehkä vähän suomalaistettuna tämä ehdotus, niin kaikille kansalaisille ja myös yrityksille, yhdistykselle, sun muille taloudellisille toimijoille, niin mahdollistettaisiin tämä tilin avaaminen keskuspankki. Miksi? Niin käteisen sijaan voikin sen jälkeen pitää hallussa keskuspankkireservejä, eli niin kuin käteisen sähköistä muotoa. Ja kansalaisilla olisi oltava oikeus tänä päivänä päästä nimenomaan tähän sähköisen muotoon käsiksi. Ja nykytekniikalla tämän toteuttaminen on erittäin helppoa, ei vaadi kovinkaan paljon. Ja pankit saa jatkaa toimintaansa kuitenkin niin kuin ennenkin. Eli jonkun verran tämä tietenkin on vaikutuksia pankkijärjestelmään, mutta pankeille mahdollistetaan kuitenkin toiminnan jatkaminen entiseen malliin. Eli tämä ei välttämättä vaadi niitä siis esimerkiksi 100% reservejä, että sen miksi niiden toimintaa tai toimintalogiikkaa aika paljon. No miksi? Ensinnäkin tämä rajoittaa pankkien rahaluonnekykyä tekemällä nimenomaan näistä reserveistä hieman kalliimpia. Ei kuitenkaan kovinkaan paljon rajoita loppujen lopuksi, koska nehän voi jatkaa ihan ennallaan ja lainata ne tarvittavat reservit keskuspankista. Mutta ennen kaikkea siksi, että ei tarvitse rahoittaa pankin toimintaa vastaan omaa tahtoaan, eli ei tarvitse vaikkapa, jos on pasifisti, niin rahoittaa aseteollisuutta tai ympäristöaktivisti, niin öljynporausta. Tai vastaavasti, jos on öljynporaus into, niin ei tarvitse rahoittaa mitään vihreätä energiaa, jos on niin päin esittää. Sitten se voidaan luopua talletussuojasta, ainakin jos tehdään selvä ero näiden välille, että sen jälkeen sulla on virallista maksuvälinettä ja mitään muita ei ole taattu. Sen jälkeen sulla on oikeus hankkia pankkitalletuksia, mutta sitten se on riski. Ja kannat sen riskin siitä, että pankki menee nurin. Rahat on sitten aina varmassa turvassa, eli tämä on niinku tavallaan sama kuin olisi sulla käteistä, eli sulla on sitä tai jos sulla on käteistä, niin se on niinku varmaa rahaa. Tietenkin siinä on riskinä se, että jos jossain sukavarassa on joku murtautu ja vie sen käteisen, niin taas tavallaan vielä varmempi konsti, että se on siellä jossain tietokoneen järjestelmässä turvassa. Ja sitten jos joku se varastaa, niin se voidaan tietenkin palauttaa myös aika kätevästi, jos pysyy siinä yhdessä tietokonejärjestelmässä. Ja maksujärjestelmä olisi silloin varmemmalla pohjalla, eli ei kaatuisi ainakaan niin helposti tai tulisi ongelmia siinä. Ja tavallisen ihmisen näkökulmasta tämä nopeuttaisi tilisiirtoja. Eli tällä hetkellähän tilisiirrossa kestää tämä pari päivää, riippuen ilmeisesti monet se on tehty, että jos on tehty virka-aikana, niin se on sitten seuraavana pankkipäivänä siellä, mutta jos on tehty virka-ajan jälkeen, niin se on sitten vasta sitä seuraavana pankkipäivänä siellä perillä. Ja jos siihen viikonloppu vielä sattuu väliin, niin siinähän on useamman päivän tai jotain arkipyhiä tai muuta tällaista. Mutta tässä järjestelmässä ne välittömästi siirtyisi ne rahat sen toisen tilille. Eli ei tarvitse odottaa. Miten tämä vaikuttaa pankkeihin? No, niin kuin aiemmin sanonut, talletuspankit jatkaa toimintaa niin kuin ennenkin, eli niihin ei kauheasti pysty edelleen luomaan rahaa, mutta ei yhtä paljon rahalla. Tässä tarkoitan näitä pankkitalletuksia nimenomaan. Mutta ei yhtä paljon, koska tämä keskuspankkireservi ja hankinta on kalliimpaa. Tai heiltuisi hankkimaan niitä enemmän sen sijaan, että ne keskuspankkireservit on sillä tilillä, niin ne voikin siirtää, tai siellä yhdessä pankissa, niin se asiakas voikin siirtää ne ulkopuolelle. Sitten ne ei ole tässä tämän pankkijärjestelmän käytössä. Mahdollistaisi myös talletussuojan poistamisen. Tässä jotenkin pitäisi tehdä selväksi, että sen jälkeen pankkitalletus on riskipitoinen sijoitus. Ja jos ei ole talletussuoja, niin ei tarvitse myöskään pankkien pelastuspaketteja sitten. Kannustimet olisi tässä kohdillaan, eli
pankkitalletukset, jos on riskipitoisia sijoituksia, ei ole myöskään moraalikatoa. Tätähän on paljon kritisoitu tätä moraalikatoa, tai moraalikatoa on yksi syy, miksi nämä pankit ottaa liiallisia riskejä, koska tietää, että valtio pelastaa, niin ei ole mitään väliä oikeastaan sille. Ottaa suuria riskejä, voitot jää pankille, yksityiset omistajat korjaa potin, mutta sitten jos menee huonosti, riskit realisoituu, niin sitten veronmaksaja maksaa. Niin siinä mielessä kannustimet ei ole oikein kohdillaan. Eli tämä moraalikadon ongelma poistuisi tai ainakin helpottuisi tämän myötä. Ja tämä myös tekisi näistä pankeista todellisimpia rahoituksen välittäjiä. Tässä korostetaan tätä välittäjäsanaa, että se välittää rahoitusta eikä luo rahoitusta välttämättä niin paljon ainakaan. Ja sitten tämä niin voidaan nähdä huonona tai hyvänä puolena, eli tämä kannustaa innovoimaan uusia maksamisen tapoja. Eli kannattaa kuitenkin huomata, että kaikki nykyiset maksaminen tavat, niin ne on yleensä tullut sieltä pankkijärjestelmästä. Sekit, maksukortit ja verkkomaksaminen vaikkapa, niin nämä on ihan pankkijärjestelmän aikaansaannoksia ja nämä on varmaan aika harva niin kiistää, että hyviä juttuja. Ja antaa pankkia innovoida. Siinä vähän keksijät uusia maksamisen tapoja. Sitten kun keksii, niin sitten päivitetään lainsäädäntöä, jos on tarvitse. Tässä voidaan myös harjoittaa QE:tä kansalaisille. Eli QE:llähän tarkoitetaan tätä määrällistä helpottamista, jossa siis keskuspankki luo rahaa ja ostaa sillä jotain varallisuuseriä. Ja sen sijaan, että sitä keskuspankkirahaa luotaisiin tällaisten rahalaitosten tileille tai pankkien tileille, niin sitä luotaisikin kansalaisten tileille. Sitä voidaan luoda joko lahjana, voisiko sanoa, esimerkiksi perustulon muodossa, tai sitten ostamalla varallisuutta. Eli pankki voi ostaa vaikka talon tai mitä tahansa. Keskuspankki voi ostaa talon ja sitä kautta sitten syntyy tätä uutta rahaa taloutta. Tai sitten jotain finanssivarallisuutta myös, että jos on valtionvelkakirja omistaa joku kotitalo, niin se voi myydä sitten se tänne velkakirjat tuolle keskuspankille ja saada sitä kautta sitten rahat suoraan taskuun, ja sitä kautta ne päätyy suoremmin reaalitalouteen eikä jää pyörimään sen finanssimarkkinoille. Ja ainakin minä väitän, että tämä on huomattavasti tehokkaampi tapa elvyttää taloutta kuin nämä perinteiset QE-ohjelmat. No, tässä nyt vielä taseiden näkökulmasta nopeasti, miten tämä lahjana tapahtuu. Eli alussa keskuspankin tase näyttää nollaa, molemmat puolet, ainakin tämän osalta, siis totta kai sillä kaikkea muuta. Ja sen jälkeen yksinkertaisesti, joudutaan palloilemaan tässä, niin sen jälkeen vaan yksinkertaisesti kirjoitetaan 10 tonnia molemmille puolille. Eli uutta rahaa 10 tonni ja sitten joku raha vastaerä, keksitään sille vaan joku nimi. Se voi olla vaikka se rahan vastaerä tai tuotantopotentiaali tai mitä tahansa. Ei se nyt ole oikeastaan väliä, mikä niminen se on. Ja ostamalla varallisuutta, niin tässä esimerkiksi se ostaa 10 tonnilla kansalaisilta velkakirjoja, valtion velkakirjoja siis. Eli se sijaan, että valtio maksaa velkansa sille kotitalolle, se maksaa sitä sitten keskuspankin. Eli käytännössä oikeastaan itselleen ostetaan. Niin sitä kautta voidaan löydä. Mutta huomatko, että tämä voi olla ihan mikä tahansa. Se ei ole vaikka valtion velkakirjo, vaan se voi olla vaikka talo tai mikä tahansa fyysinen esine. Se voi ostaa sitten vaikka työtä. Siinä mielessä, että se tekee jotain sen eteen. No mitä lainsäädäntöä tämä sitten edellyttää muutettavaksi, niin mä en ole käynyt Suomen lainsäädäntöä kokonaan tämän osalta läpi, mutta ainakin Euroopan unionin lainsäädäntöä, niin loppujen lopuksi tämä ei kovinkaan paljon tarvii sinne muutoksia. Itse asiassa Suomen lainsäädäntöstä en löytänyt kohtaa, missä sanotaan, että mitä Suomen Pankki saa rahoittaa, mitä osaa puolia, niin sen takia mä en tiedä, että vaatiiko se Suomen lainsäädäntö mitään muutoksia sitten. Mutta Euroopan lainsäädäntöön, pöytäkirja numero 4, Euroopan keskuspankkijärjestelmän Euroopan keskuspankin perussäännöt 4. lukuun, eli EKPin poliittiset tehtävät ja toimet. 17. artikla sanoo näin, että toimiensa toteuttamiseksi Euroopan keskuspankki ja kansalliset keskuspankit voivat avata tilejä luottolaitoksille, julkisyhteisöille ja muille markkinaosapuolille. Niin tähän vaan lisätään pari juttua, eli sen sijaan, että se lukee julkisyhteisöt, luottolaitokset, julkisyhteisöt ja muut markkinaosapuolet, niin siellä lukee luottolaitokset, julkisyhteisöt, kansalaiset, yritykset ja yhteisöt ja muille markkinaosapuolille. Eli niin yksinkertaisesti. Tietenkin tässä voidaan myös, jos halutaan tulkita vähän luomemmin lainsäädäntöä, niin sitäkään ei välttämättä tarvitsisi muuttaa millään tavalla, jos vaan tulkitaan, että muut markkinaosapuolet tarkoittaa vaikkapa kotitalouksia tai kansalaisia ja yrityksiä ja muita, niin mitä lainsäädäntöä ei tarvitse muuttaa. Eli, mutta ehkä
oikeustieteilijät ja oikeusoppineet niin osaa vastata tähän, että miten tuota, nämä tulkinnat menee, mutta yleensähän niitä lakia voi tulkita aika joustavasti, jos vaan sille löytyy tällaista poliittista tahtoa. Tekninen toteutus, eli tämä taitelee viimeinen slide ennen yhteenveto. Niin mitä on tehtävä teknisesti, niin Suomen Pankki, niin oikeastaan pitää vaan lisätä vähän kapasiteettia tähän Target 2-järjestelmään, mikä on siis tämä maksujärjestelmä. Eli palvelinteho vähän lisää, se nyt ei kovin hankalaa ole ja aika niin kuin minimaalinen investointi koko kansantalouden mittakaavassa. Sitten perustettava oma verkkopankki, eli kirjautuu vaan sillä verkkopankkiin vaikka Suomen Pankin sivuille ja sitten maksaa sitä kautta. Sekin on aika pieni juttu, ei kovin paljon vaadi. Sitten on tarvittava debit-kortte, pystyy maksamaan tällaisella muovikortilla, että pelkkä verkkopankki on tietenkin aika epäkäytännöllinen ja nostaa rahaa sitten maksuautomaateilta tai polttoautomaateilta. Ja sitten mahdollisesti avattava konttoreita, jos pitää neuvoa ihmisiä, että miten tämä nyt hoituu. Mutta ei tietenkään välttämättä. Tietenkin jotain asiakaspalvelua se vaatii joka tapauksessa. Ja mitä muuta? Tämä nyt ainakin mulle mitä tuli mieleen, mutta katsotaan sitten keskustelussa lisää lisää. Eli yhteenvetona vielä tämä ehdotus, eli kansalaisille tämä keskuspankkitili, niin jokaiselle kansalaiselle annetaan oikeus tai mahdollistetaan tilin avaaminen keskuspankkiin. Mitä tästä seuraa, niin se, että mahdollistaa virallisen maksuvälineen sähköisen hallussa pitämisen. Eli ei tarvitse pitää tätä fyysistä käteistä ainoastaan, vaan voi käyttää myös sähköistä maksuvälineen. Virallista maksuvälineen. Ei tarvitse rahoittaa pankin toimintaa vastoin tahtoaan, jollain tavalla rajoittaa pankin rahanluontikykyä, ainakin jonkun verran, ja mahdollistaa talletussuojasta luopumisen jollain tietyillä ehdoilla. Rahat on aina varmassa turvassa, tämä nyt on ainakin niin kuin taattu. Ja tilisiirrot nopeampia, eli välittömästi pystyy siirtymään rahaa tililtä toiselle. Ja toteutus on hyvin helppoa. Pieniä muutoksia lainsäädäntöön, tai ainakin lain luovempaa tulkintaa, ja joitakin pieniä teknisiä ihmistä. Eli siinä kaikki mitä tämä vaatii. Ei kovin iso juttu. Kiitos. Eli sitten lisää tietoja voi laittaa mailitse. Okei, kiitos. Se on missä tuota kommenttia. Sammutaanko mä tämän koneen, tämän kameran? Joo, sammutaan.